Kommst du der Hurra? Ich bin wieder bekommen. Ich bin nicht mehr der geworden, Baller. Und das ist. Da bekomme ich Sika, oder? Das ist ja auch bei. Mitä siis tälle paikalle pitäisi tehdä, että kuinka ihan se kaota? Pitäis pitää purkaa koko paska. Joo. Pitäis no laittaa tämä koko paska maan tosalle. No, mitä sä tiintää? No voi Rudi. Siis mikä video tää on? Siis, otetaanko video? Oh, miten pitkä tässä on mennyt? Siis uusi juuri. Mikä sun elämä on mennyt? Siis mun elämä ei ole mennyt 2000 elämän katsoa jo, mut silti. Oikeesti. Mun pää on tällainen. Siis. Tai älä laita absorbaa. Siis mulla on siis joku tällainen. Tällainen jatkoroikka. Mut tässä on mun palkeella. Se on vaan tällaista pinkkiä väriä, mut siinä on vaan merkattu se. Mut ei nyt kun kynnetetään se. Ja mä kävin nyt tuota pesä, mut mitä mä kerrot? Mitä me päällä tässä? Voinko soittaa ruumetaseelle? Mä vasta soittiin. Ei. Koko saavattaa. Tätä paikkaa riivaa. Siis ei koskaan tätä elätä. Elätä ees niinhän. Et. Mä otan housuja. Näytitkö niitä kuvia? Housuja vaan. No. En mä.